Totakin! Putosin mä tietysti. Mitä miten hevon? Tätäkin tulit kaulalle. Mutta nyt on homma niin, että mulla on homma loppu. Mä en jaksa. No niin, selvä. Voi laittaa sulle musiikkia, jos haluat sen kahdessa ratsastaa loppuun. Joo. Jumalauta, mä oon poikki. Tässä nyt vauhti tuli pois, että tippuminen ei varmaan ole kummemmin. Mutta jos tuntuu, että on ihan puhti loppu, niin sitten laitetaan musat soimaan aina kerran noin ettei pois. Ei hyvä. Voi vittan. Onks mä näin pullo? Mä tuon sulle jakkara, jos sä jäsepastat.